täällä on hyvä kuvauspaikka, ei oikein tunnu löytyvän täältä. Täällä on aivan paska luonto. Aivan paska luonto. Okei, tää on tälleen kun ilmoitusvideo tai joku, en mä tiedä mikä tää on. Kuten huomaatte, niin mä en oo nyt ihan siellä normaalissa kotinurkissa siellä sisällä. Sitten kun mua ärsyttää noin mun hiukset, saatana. Mut niinku... Ja nyt mulla ei oo mitään telinettä missä pitää tätä. Mikä vitun keskijakausi mulla on? Saatana. Ja nyt niinku... Mulla on tullut parissa videossa nyt sellainen, että... mikä se nyt oli? En minä muista, minä olen niin vitun ääliö. Ääliö olen, saatana. Palataan siihen myöhemmin. Mut niinku, mulla on luultavasti tässä kohta. Mä saan uuden koneeni. Sori jos toi ihme meteli tuolla häiritsee, se on mun faijapuoli. Niin, mulla on tossa luultavasti jossain kohdassa tulos uusi kone. Niin mä niinku luultavasti teen myös uuden YouTube-tilin. Sillä mä luultavasti niinku kuvailen vähän enemmän. Mä niinku tulee luultavasti niitä videoita leikattua ja muuta. Vitun peikko tää. Saatana, me pois. Mutta tosiaan mulla on tulossa sen kohdassa uusi tietokone, niin luultavasti rupean tekemään noita pelivideoita. Et mullahan ei oo kunnollista konetta ollut tai niinku mä sain just niinku mutsini vanhan tietokoneen. Sitä oli kova levy paskana. Ei sillä oikein mitään tehnyt. Niin nyt mä saan niinku jossain kohdassa täältä uuden koneen. Ja siinä mä sit tietenkin rupean vähän enemmän tekemään näitä videoita sun muuta. Mä opettelen tekemään näitä pelivideoita, että mä hankin siihen pelejä ja yritän opetella niitä. Te 12 seuraajaa. Nyt pitäisi pitää spessu 12 seuraajaa. Mut niinku... Te saatte sit katsella niitä, kun minä vähän pelleilen. Yritän opetella niitä ihmepelejä tekemään. Luultavasti olisi tulossa Simsia ja sun muuta. Ehkä Minecraftia jossain vaiheessa. Koska mä oon kauhean Minecraft joku friikki, en tiedä mitä. Mut niinku tälläkin kanavalla sit tulee olemaan kaikkea. Katsotaan, mä en välttämättä edes tee uutta, mutta luultavasti teen uuden tilin. Mut tälle kanavalle tulee kaikkea hiton krääsää, mitä nyt tänne on tullutkin. Selattiin silloin, kun mä en jaksais tietokoneella olla, niin tänne tulee laitettua. Täältä. Kyllä tännekin kanavalle tulee niitä videoita. Vähän sellaisia videoita, että mitä mä en tietokoneelle pysty tekemään, niin tulee vähän tänne. Ja... Joo, sit mä muistin nyt on sen yhden. Mulle on tultu sanomaan, että editoi videos vittu ja leikkaa videos. Muun muassa tällainen henkilö kuin On sun Jumalas tuli mulle tällaisen sanon, niin mä en tiedä, onks mä niinku tänne joissain kommenteissa sanonut, mut mä siis kuvaan nää mun tabletilla. Kuvailen näitä minun tabletillani, joten minä en luultavasti pysty niitä tällä tilillä editoimaan, että sitä paska, jos ei kiinnosta, niin älä vittu kato tänne. Tällaista. Juu, mä aloitin just. Olen pahoillani, ettei ole tullut näitä videoita vähän aikaa, että mulla tos pikkuveli syntyi. Vittu kun täällä tää varjot menee, saatana. Mut tosiaan mun toi videoita ei oo ehtinyt tulee, koska tosiaan se mun pikkuveljeni syntyi just tossa vähän yli kuukausi sitten ja
Harjoja ja... Sitten mä aloitin tossa pari viikkoa sitten yläkoulun. Niin ei oo senkään takia paljon ehtinyt tulee. Mä suunnittelin yhden videon, mutta en ole saanut sitä suunnitelmaa vielä valmiiksi. Ja nyt on tämä uusi konekin tulossa ja innostuin noista peleistä. Mikä tää valotus on? Mutta mä tosiaan tykkään pelailla, niin toivottavasti on jossain kohdassa tulossa, kun saan sen uuden tietokoneen, niin oma toinen, niin kun, mikä tämä nyt on, minulla on taas ajatuskatkoja, mut niinku, tosiaan, uustilit ja kaikki luultavasti tulossa ja näin edelleen. Juh! Juh! Ja sit Joo, mä oon aina tykännyt pelata. Sit mä katsoin Lakkoa vähän. Kannattaa käydä kattoo hänet, jos ette jo katso häntä, niin mä innostuin hänestä, että mulla on ollut sellaisia kauheita, mulla on tumekausi, katsotaan pelkkää tumea YouTubesta. Sitten on ollut Bart Baker-kausi, jolloin katsotaan vaan Bart Bakeria. Ja nyt mä oon ruvennut kattoo noita pelivideoita taas. Pitkästä aikaa, Simsia, sun Minecrafteja ja sun muuta tällaista. Niin. Nyt niinku tulee sellaista ja katsotaan, jos mä jossain kohdassa saisin jonkun kamerankin, jonkun hyvän videokameran, niin luultavasti tulisi niinku sellaista vähän näyttelymäistäkin sinne, missä minä näyttelen kavereideni kanssa tai yksin. Mutta sellaista ja Kaikki tällaista. Ja tosiaan mulla ei ole nyt meikkiä, joten mä oon ihan tunnen itseni hirviöksi ja mua ärsyttää nämä mun hiukset, ne just värjättiin ja tää väri, niin sitä pitäisi vielä vähän vaalentaa, joten mun pitäisi jotain. Mitä vittua mä täällä puhun, ei teitä edes kiinnosta, niinku. Kyllä mä tiedän, että ei teitä kiinnosta, mutta niinku. Juh! Ja syy siihen, miksi mä oon nyt täällä ulkona, on se, että mulle aina valitetaan siitä, että kun mä en ikinä käy ulkona, että mä oon aina vaan sisällä ja sit mä ihmettelen, kun ulkona on niin raikasta, mutta silti mä en ikinä mene sinne. Niin nyt mä ajattelin tulla tänne ulos, tietenkin minun ihanan tablettini kanssa ja tietenkin minun rakkaan puhelimeni kanssa, sitä ilman en lähde ikinä minnekään. Eli voin ulos tulla, mutta siitä voitte olla varmoja, että minä en rupea juoksemaan tai lenkkeilemään täällä. En ole niitä ihmisiä, jotka pitävät lenkkeilystä. Siis kyllä mä niinku sellainen urheilullinen olen, mutta minä inhoan urheilua. Juu, mut nyt pitkästä aikaa tulee video. Jippii! Tuli video. Katsotaan, jos minä tästä aktivoidun. Ja jossain kohdassa aktivoidun, kun saan sen tietokoneen, niin katsotaan sitten. Tälle kanavalle luultavasti tulisi niinku myös sellaisia, missä minä näytän minun normaali life, kun sitä tietokonetta ei voi oikein kantaa mukanaan minnekään ja minulla ei ole kameraa, joten luultavasti tänne kanavalle tulee myös sellaisia juttuja, kivoja juttuja, juu. Mutta seuratkaa mua Instagramissa, se on Rebekka_van_gameplay. Katsotaan, jos saan sen tuonne alas. Tuonne alas. Hihihi. Minä olen taas vähän sekaisin, älkää välittäkö minusta. Mutta nyt aika sanoa terve.